No niin, eli vielä yksi asia käydään tässä läpi. Eli tätä, me halutaan ehkä joskus niin kuin, tätä ohjelmaa antaa jollekin muulle käyttöön ja mahdollisesti muulla tavalla kuin lähdekoodina. Eli me voidaan kyllä tämä ajaa, jos meillä on sopiva idea. Voidaan ajaa tämä koodi. Mutta miten Java-ohjelmia sitten niin kuin annetaan toiselle ihmiselle vaikka käyttöön, niin sellaisena jarripaketteina. Eli saadaan tästä ohjelmasta tehtyä paketti, kun se käännetään, mitä me ei oteta sinne mukaan. Jos me, nyt me määritetään, että tänne Jarri-pakettiin ei tule lähdekooditiedostoja, Java- ja formitiedostoja ollenkaan mukaan. Mutta halutaan nyt tehdä sellainen paketti, johon laitetaan noin kyytiin. Eli näin, ja nyt tähän clean buildi. Nyt meillä on tämä meidän olio kurssi täällä ja täältä meillä löytyy distribution kansiosta Jarri ja sieltä sitten tuo arkki auki. Nyt siellä meillä on tämä itse tämä olio luokka tai kuokka, mikä on niinku käännetty ja sitten meiltä löytyy tämä lähdekoodi tiedosto myöskin täältä paketista. Ja mihin tätä nyt sitten tarvitaan? Meillä nyt on siis täällä tämä meidän oliokurssi Jarri, ja tämä voidaan nyt ihan siis ajaa. Näin ikkästään se tulostaa numerot. Jos nyt tehtäisiin graafista käyttöliittymää, niin sitten se ajaisi tässä tilanteessa sen graafisen käyttöliittymän. Palataan siihen myöhemmin. Näin se homma toimii. Näinhän tätä aiemmin nokialaisille puhelimille tarjottiin muun muassa ohjelmia, me annettiin vaan se Jarri, mikä sinne puhelimeen sitten heitettiin ja sitä pystyttiin ajamaan. Tälleen voidaan siis Java-ohjelmia tarjota. Javallehan löytyy kääntäjiä, eli periaatteessa Java-ohjelmasta voidaan tehdä niin kuin tuolla Windows-tyylisesti exe-tiedosto, mutta se rikkoo sen Java-filosofia, joka on siis se, että meidän Jarri-tiedosto on sellainen, joka me voidaan ajaa sekä Linuxissa, Windowsissa että Macissä. Jos me käännetään se exeksi, niin silloin se voidaan ajaa enää ainoastaan Windowsissa ja päinvastoin. Nykypäivänä Javaa käytetään hyvin paljon serveripuolella, eli se koodihan ei koskaan niin kuin päädy minnekään, sitä ajetaan vaan siellä serverillä, jolloin sitä nyt ei suoraan tarvitse kääntää eikä toimittaa Jarrina yhtään mihinkään. Mutta ei tässä muuta, tämä oli tällainen setti.